No niin, tervetuloa taas Motovlogin pariin. Päätin lähteä tuossa ajelulle, koska onhan loma ja ihan nätti sää. Ei ole kyllä yhtään lämmin, mutta tosi nätin näköinen. Laitoin toppahousut jalkaan, niin nyt tarkenee. Toivotaan vaan, että täällä ei ole missään jää. Tuli just mieleen vaan, kun on näin pimeitä kohtia. Täällähän voi olla vaikka mitä. Mun mielestä yöllä ei kyllä ollut miinusta, mutta en ole kyllä yhtään varma. Tää oli nyt amatöörin moka lähteä tälleen näin soitelleen sotaan. Se on muuten tyhmä sanonta. Soitelleen sotaan. Sitäkin tulee käyttää ihan liian paljon. Tää puhuminen on hirveen vaikeeta kypärä päässä. Mitä mä sähmän? Aitteiden kanssa. Kypärä päässä on vähän vaikea puhua, kun koko ajan tavallaan puree poskia tai ei saa laitettu suuta kokonaan kiinni. Kun kypärän hän kuuluukin vähän puristaa poskia, että se on niinku oikein kokoinen, mutta sitten tää on tää puhuminen hassua, kun tulee tämmönen suhu-ässä aika hyvin. Ei saa tosissaan sitä suuta kiinni kokonaan. Jos laittaa suun kokonaan kiinni, niin se puree poskia ja se tuntuu vähän innoittavaa. Tämä ei ollut valitusta, vaan... Samalla tulee katsottua vähän, että mistä voisi lähteä maastoperällä ajamaan. Semmoisia skouttailun meininkejä. Koska täälläkin varmasti on hyviä maastoja ajaa. Joo, nyt on ihan uusi innostus tullut tähän YouTubettamiseen. Jotenkin sille niinku tuntuu siitä, että on yksi niin freshi aloitus. Mutta ei tule mietittyä niitä vanhoja videoita. Niitähän on, mullahan oli ennen vanhaa silloin YouTuben kulta-aikoina, niin mullahan oli tosi monta videota. Nämä oli ihan pelkkää semmoista höpättelyä ja omaa pohdintaa. Mut siihen aikaan se oli just sitä meininkiä. Et kaikki vaan höpötteli kameralle ja se oli hassua ja hauskaa uutta. Mut nyt on semmonen niinku jotenkin, kun pitänyt vähän taukoa taas jo pohdiskelusta, että mitä oikeesti haluu kuvailla. Niin nää on just nää maastopyöräily, eräily, moottoripyörällä ajaminen. Jaha, täällähän on sitten sitä jäätä. Kiva juttu. Niin nää on semmoista, mitä itse haluaa kuvailla. Ja voihan se olla, että jossain vaiheessa tulee jotain muutakin kiinnostuksen aihetta, mitä olisi kiva kuvata, mutta näillä mennään. Siinä on ihan tarpeeksi erilaista meininkiä. YouTube-kanavahan, jos haluaisi, että se oikein kukoistaisi, niin pitäisi olla vaan sitä yhtä ja samaa, mutta en mä ole semmoinen tyyppi. Eikä mä halua pistää monta eri kanavaa pystyyn. Jokaiselle toiminnalle omansa, vaikka ehkä se saattaisi olla järkevää. Mutta en sitä tehdä. Ne, ketkä tykkää katsoa jotain muita kuin motoblogeja, niin varmaan sitten vaan klikkaa sen silloin, kun tulee niitä vaikka maastopyörävideoita, niin klikkailee sitten niitä. Tämän vastuun teen. Siellä on pellolla jotain ihmisiä. Traktori. En ole kyllä nyt yhtään keskittynyt tähän itse ajamiseen. On tullut vaan ihan helpotettua. Tossa muutama päivä sitten niin tuli taas semmonen extempore idea. Yksi kaveri on pyytänyt, että se pääsisi kyytiin moottoripyörällä tai moottoripyörän kyytiin. Niin nyt vihdoin toteutin tämän hänen pyyntönsä. Ja käytiin ajamassa
No mä oon vähän karsastanut sitä semmoista niinku, että aikuinen ihminen tulee kyytiin. Aikuiset ihmiset painaa aika paljon, mutta ei ollut mitään ongelmaa. Ei niinku mitään. Muutaman kerran oli semmoista, että takapenkkiläinen vähän ohjas siellä mun puolesta. Mut senkin saa aika hyvin kompensoitu omalla toiminnallaan. Nostit ohjas vaan vähän sitten vähemmän itse tai vähän enemmän tilanteen mukaan. Mut se meni tosi hyvin. Ei niinku mitään ongelmaa. Tänään tulee kivoja rakennuksia. En tiedä näittekö te, mutta minä näin. Oli hyvän näköisin. Joo, tosi yllättäen loppu viimeksi toi akku. Nyt täytyy vähän seurailla, miten se kestää. Koska se oli vain 10 minuuttia, mitä se jakso. Tosin mä kuvaan nyt 4K:lla ja täällä on kylmä, niin nykyään se vie enemmän akkua. Nyt noin vähän. Se oli yllätys. Täytyy tuohon johonkin seuraavaan kohtaan vetää tien sivuja ja katsoa, onko sitä akkua vielä. Jos se vaikka loppuu nyt, niin tähän väliin sanotaan, että nähdään seuraavalla videolla, koska mulla ei ole varaakkoa mukana. Täällä tämmönen lyhyt höpöttelyvideo. Jos sitä akkua vielä tällä hetkellä on, niin mä haluaisin ajaa tuohon hiekkakuopalle. Siihen voisi lopetella tämän videon. Mulla oli tarkoituksena, että mä kuvasin vähän tätä pyörääkin ulkopuolelta. Mä odotan aina hirveästi niinku videoilla tai... No joo, Instagramissa on muutama kuva tästä pyörästä, mutta en ole hirveästi muuten sitä kuvaillut. En tiedä missä on syy, onko aina ollut vaan niin kiire ajamaan. Nyt voisi sitä vähän kuvata, jos vaan tosissaan tätä akkua riittää. Vetäis tähän näin, niin katsotaan jos se olisi tässä vaikka vähän kuvattu sitä. Toivotaan nyt, että sitä akkua on. Joo. Vielä kuvaa. Pyörä on nyt vähän likainen, mutta ei anneta sen haitata. Tässä on semmonen juttu. Tuossa on pitkä valo. Ja tuossa on lähivalo. Kuinka moni teistä ajaa aina pitkät päällä? Ja pitäisikö munkin ajaa aina pitkät päällä? Mä en ole sitä itse vielä päättänyt. Osaan se nyt, näyttäähän se nyt vähän tyhmältä, että se on tolleen, mutta näkyvyyskysymyshän se on, että jos on niin pitkät päällä, niin kuulemma näkyy paremmin tuolla muille autoilijoille esimerkiksi. Siellä on vähän jotain itikoita viime kesältä vielä. Mä yritin vähän pestä tossa yksi päivä, mutta en tehnyt hirveän hyvää työtä. Mulla oli vaan kastelukannu ja rätti ja pesuaineet. Oh no! Siinä on osunut jotain maalia tuohon. Ei hyvä. Semmonen moottoripyörä. Olen ollut itse tosi tyytyväinen mun niin kun ajotyyliin ja tarpeisiin, niin just passeli. On niinku sopivasti tehoa, en tarvitse yhtään enempää. Tää aikaisemmin oli joku tämmösen jengin pyörä. On pitänyt tosi hyvin huolta tästä pyörästä. On ilmeisesti aina ollut sisällä. Mulla nyt on ollut yhden talven ulkona ja heti näkyy, että siellä on vähän tämmöset könkkää tossa. Pitäis sekin saada putsattua jotenkin hienosti. Joo. Jatketaan matkaa. Ootteko te vielä mukana? Ootte. Hyvä. Siinä oli pyörän nopea esittely.
luukku kiinni ja menoksi. Tää mutka on yleensä aina ihan hiekassa. Mutta ei tällä vuonna. Mahtavaa. Katsotaan, jos me saatais vielä tällä akulla vedetty tuohon hiekkakuopalle. Aina nenä vuotaa. Se on mun ongelmani. Joutuu aina niiskuttelemaan. Jos sulla vähänkin tulista ruokaa tai harrastaa liikuntaa, tai ilmeisesti kun ajaa prätkällä, niin enää vuotaa. Kikkalan ABC, kova mesta. Sieltä saa hyvää munkkia ja kahvia. Ilmeisesti sieltä saa ihan hyviä ruokiakin. Mä en ole koskaan käynyt siellä syömässä. Täytyisi kokeilla joskus sekin. Aika kovasti tuuli ottaa kyllä pyörän. Ei vitti vetää siitä edestä. Ollaan kilttejä ihmisiä. Huonoa ajamista. Olisi pitänyt nostaa kaksi pykälää ylöspäin vaihetta, mutta nostin hyvin yhteen vaan. Miten toi tarkenee noin pienellä vaatteella? Jos sitten nähnyt, niin siinä oli pyöräilijä, jolla oli vaan kollege, housut ja paita. Täällä on oikeasti kylmä tänään. Hirveä tuuli ja kylmä. Asuntoauto tahtoisin, minä tahtoisin sellaisen. Eli nyt toi ostoslistalle tässä motologian aikana tullut Tesla ja asuntoauto. Viime videolla halusin Tesla ja nyt asuntoauto. Mutta jos saas oikeesti valita, niin kyllä mieluummin se asuntoauto tästä asuttaa. Tesla olisi kiva. Kiva testailla sitä, mutta tai se niin, jos mä nyt halusin säilyttää henkilöauton, niin kyllä mä halusin tehdä sähköauton. Vaikka siinä onkin kaikennäköisiä epämukavuuksia tällä hetkellä vielä. Range on vähän huono ja latausmahdollisuudet on vähän vielä lasten kengissä, mutta sekin kyllä paranee koko ajan. Sähköauto on sitä siisti. Siellä on meri. Uimaranta. Aha, sieltä tuli joku takaa. Mä venin tommosen hullun jarrutuksen tuohon. Sori! Tai on maha henki, siinä on kyseessä. Tässä aina vähän katella kyllä, tuleeko sieltä joku takan. Tänne on tullut asfaltti. Mitä ihmettä? Tää on aina ollut semmonen hiekkatie tämä. Nyt se on asfaltoitu. Prätkä, että lapsi saa nukkua. Tämä on se paikka. Pikkalan hiekkakuoppa. Täällä on ihmisiä. Oh, kato. Oletteko vielä mukana? Joo, tänään kestää hyvin akku.
Mistä mä saan nää kypärän auki? Siellä on jotkut, ketkä varmaan harrastunut avantouintia, niin vieläkin harrastelevat sitä, vaikka ei enää jäitä ole. No itse asiassa täällä nyt ei ole jäitä ollut missään vaiheessa. On kyllä teräsmummoja, kun kylmää veteen menee ja sitten vielä seisoskelee tuolla laiturilla tämmöisessä viimassa. Tässä lähempänä näkyy, kun perheellä on oikein kunnon varustukset päällä ja mummot seisoo laiturilla vaan tommosessa kylpytakeissa. Itse olen niin mukavuuden halunnut, etten kyllä tohon hommaan lähtisi. Kylmää vettä, ei kiitos. Yksi kans unelma on se, että saisi joskus hommattua purjeveneen. Sen ei tarvitsisi mikään hirveä iso olla eikä mikään hirveä kummonen. Kunhan pääsi purjehtiin. Se olisi mahtavaa. Se olisi kyllä upeaa touhua. Sen takia mä aina jotenkin ajelen. Rätkällä kun ajelee, niin aina tulee käyty näissä satamissa. Nyt lähdetään maastoa ja katsotaan tää viimeinen kerta, kun pääsee prätkällä ja kun kaatuu. Hyvin menee tää. Silloin kun teki sen ensimmäisen motovlogin, niin kaikki tämmönen hiekkamössö ja tommonen en ikinä olisi lähtenyt ajamaan. Nyt on taidot karttunut ja kokemusta, niin uskaltaa tämmöisessäkin ajaa. Ei ollut tossa mitään ihmeellistä. Ihan hyvin pystyy ajelemaan. Upeen näköistä. Hei, tää on hyvä paikka lopetella tää vlogi. Miksi mä käytän sanaa vlogi? Se on niin jotenkin. 20,000-luvun alku. Yök. Joo, lopetellaan tähän tää video. Ja ensi videossa taas jälleen kerran. Ja jos haluatte, niin tilaakaa ihmeessä kanavaa. Se tekee aina hyvää tälle kanavalle ja hyvää mun mielelle, jos sinne tulee tilauksia, niin saadaan vedettyä vähän meininkiä taas astetta kovemmaksi. All right, kiitoksia tästä ja nähdään seuraavalla videolla.